No niin, ja täällä on taas kärsimystä luvassa. Ihan Dark Soulsin muodossa. Katsotaan, mihin asti päästään itse asiassa tällä kertaa tätä peliä. Täällä on taas alakerrassa kovat bileet. Sitten taas volyymit tässä vaiheessa. Noin. Eiköhän tää menettele. Ottais nyt... tää oli väärä reitti. Se oli ylempää. Näyttää vähän epäilyttävältä. Toisaalta kaikki täällä on epäilyttävää. Mä yritän kohtuullisen lyhyen pelin tällä kertaa. Pelat comfort. Be wary of trap. Okei, täällä on... Ouch! Toi ei ollut kiva. Mikähän ihme toi on? Kaksi. Aa, se osaa purrekin. Siisti. Kaverin sain hengiltä sillä kyllä. Mielenkiintoista porukkaa kyllä. Pitäisikö asetta muuten päivittää jossain vaiheessa? Ehkä sen ehtii. Tuli vielä selkeästi tolleen koholla. Ootko kauan jo pelannut? Ei ole tullut minkäänlaista ilmoitusta. No, mulla oli 13 minuuttia tossa noin niinku odotustilassa. Tai niinku ajastin päällä ja nyt on 3 minuuttia. 3 minuuttia pelannut, yhden kerran ehtinyt kuolla. Että niinku... Noniin. Käärmetyypit. En ihan päässyt. Tuossa oli ainakin oikeanlainen ajatus, että jos ansalla niitä. Tää on kiva paikka. No varmasti riippuu kenestä se kiva paikka on. Mm-hmm.
Ahaa. Kaverit vähän jumittaa nyt toisiinsa kyllä. Aha. Nyt kun lähdetään sitten peruuttamaan vai? Pääs ottaa kaverin mukaan tosta. Jösses, mitä tyyppejä. Upgrade-boksit jossain vaiheessa. Joo. Upgrade-boksit vois ostaa sitten, kun on rahaa tai siis sieluja. Vois katsoa, että niin paljonko ne itse asiassa on. Hei seppä, sulla on kivoja naapureita. Eli upgrade. Joo, 2 000 oli weapon kitti ja armor kitti molemmat. Eli niin kuin ei mitään ihmeellisiä määriä. Täällä näköjään on ansojakin sitten tässä linnakkeessa. Näköjään ei heti latautu tosiaan toi ansa, että se on niinku Soul of the Brave Warrior. Ymmärrän. Niin, armor kitillä ei ole välttämättä hirveesti merkitystä. Ainakaan samoissa määrin. Epäilyttäviä patsaita. Jaha. Good luck! Joo, sitä minäkin. Try range battle. Ai niin, tuolla on joku tollanen. Joo. Kyllä. Step by step. Oliko
Tässä on sillä lailla No niin. Aha, ja olen elossa. Miks mä... mä rupesin jotain mossia syömään. Mä en vaan niinku... Tosta ei välttämättä erota, että niinku mikä se etäisyys on. Onhan niissä siis reilusti tilaa noitten välissä, mutta... Ai nää kaverit ei spawnaa. Mä olin valmistautunut, että mä joudun tappelemaan näitä kahta pitkäkaulaista käärmetyyppiä vastaan, mutta ei se näköjään... Ei näköjään tarvikkaa. Ei kun on sinne, onhan ne täällä. Harmi. No niinpä tietysti. Kyllä tarvii, joo, näköjään. Näköjään kyllä tarvii, noin vaan on vähän ärsyttäviä. Kaverit jummittu toisiinsa. Se olisikin liian ystävällistä, jos ne ei, olisikin niinku tämmösiä, jotka ei respaa. Se oli tosi kipeän näköinen kyllä. Aha, päätit sitten lähteä peruuttamaan. Teksa hirveen korkealla. Ei se nyt teksa siihen vaikuta. Voimahan tässä vaikuttaa. Ja teksa vähän. Se on 15. Mitäs tosta nyt tulis pinna per taso? Ei se nyt niinku niin hirveesti ole. Osaa se skaalaa Dexalla paremmin. Katotaas nyt. B. Onpa EB. Onko se B, että se on niinku parempi? B tota noin niinku... No.
joku ammuskelee tietysti. I did it. Jee. Ylös ja... Joku ammuskelee. Jaa, siellä on joku... Onko se velho taas? Okei. Okay. Valitettavasti toi on kyllä rein. Kaveri on kaukotaistunut, erikoistunut. Joo. Kyllä, kyllä. Jaa, ansaapaa. Oi, oi. Niinpä tietysti. Aika hauska. Pahus näitten kollisioiden kanssa, ihan oikeesti. No, siitä damagesta mä oon miettinyt, että kannattaako mun sijoittaa mihin stattiin, strenaan vai dexaan. Mä oon sen kysymyksen käynyt noin 20 kertaa läpi tässä näin pelien aikana, että et, niin kun tietysti toi olisi semmonen tieto ollut, mitä olisi kannattanut ehkä mainita mahdollisesti aikaisemmin. Et tekeekö Dexa vai Strena-bildiä, niin se vähän se päätös riippuu siitäkin, että niinku... Että niin, mitä tosiaan niinku... asioita tykkää käyttää. Asialle nimittäin tässä vaiheessa ei oikein voi mitään. Niinku siis sen aikuisten oikeesti, että se on... Valinnat on tehty. Pystyisikö ton tyyppiin vaikuttamaan muuten täältä jotenkin? No, Baldurin miekkaa mä oon tossa noin itse asiassa käyttänyt pääasiassa koko ajan. Jaa, okei, ton almukset nyt pysähtyy tohon väliin.
Pystykään tässä respekkaamaan muuten mitenkään. Aha. Sieltä tuli jostain kaveri, joka ei oikein tykännyt, miten mä olin. Mä oon muuten aika huonossa kunnossa. No, mä tykkään tästä aseesta. Ja mä oon upgradeannutkin tätä kohtuullisen paljon. Että siinä mielessä niinku ei pysty respekkaan, niin mä vähän ajattelinkin. Asiathan olisi liian yksinkertaisia, jos pystyis. Mistäköhän tää kaveri itseasiassa tuli? Nyt mua alkoi kiinnostaa, että mistä tää tuli. Varmaan tuota juossut näitten itseasiassa läpi. Ha. Seinäkirjoitukset olivat oikeassa. Kannattaa yrittää niinku etäisyyden päästä vaikuttaa. Päätti tipahtaa. Jos haluaa sillä miekalla mennä, niin ei muuta kuin leveliä Dexaa, niin hyvä tulee. No se alkaa nyt tässä vaiheessa olla pikkasen hidasta se Dexan levelittäminen. Mut nyt mun täytyy muistaa pitää mielessä se, että täällä on ansoja, että ei kannata ihan joka paikkaan astua. Sen näköjään on aika keskellä huonetta ja oviaukoilla. Nää on hieman epäilyttävän näköisiä nää patsat. Okei. Jaha. Kaverille kävi vähän huonosti. Okei. Tää on niin kova poika, että ei haittaa sinua. Tää on tämmönen Indiana Jones ansa.
kyllä ihan arvostan, että kuinka ikäväksi ja pottumaiseksi tää on yritetty tehdä. Tää on niinku aika klassisia. Nää kollisiot sais kyllä vähän paremmin olla tässä remasteroidussa. Kai se on vähän sama kuin koirien animaatiosta valittaminen, että se on vähän ehkä tylsää. Okei, me ei varmaan päästä tohon. Vähän huono taktiikka. Tuon sais juostua. Okei, ei saa juostua. Siinä on tuon koloseen. Aa, mitä? Mitä? Aa, fuck it. Mitä sä teet? Mies, mitä teet? Nyt toi lähti kyllä raivolla. Vähän niin kuin ottaa päähän toi. Ring of Steel Protection. TS2:ssa tehty alueet vittumaisiksi. Joo, uskon, että semmonen on. Voisi olla aika jees. Kuulostas aika jees. Tässä sillain niin kuin pidemmän päälle ihan jees. Kai sitten. En varmaan halua mennä ihan heti tonne vielä. Tää näyttää olevan kivi. Kyllähän tuon saisi laukastua tuon ansan. Amazing trap. Käärme vetää hirsiä. Joo, se nukkuu tuossa vartiossa selkeästi. Tämä näyttää just joltain Lovecraft Serpent Peopleilta. Kai toi pitäis. Pitäis jotenkin nirhata, mutta. Ei. Aine menee tosta sivulla. Joo, mä menin vaan Drake Swordilla. Mä tykkään tän niinku tän aseen reachistä. Mennäs kattoon sitä bossfightia, oletettua bossfightia, koska niin mua kiinnostaa, että minkälaista kakkaa täältä on siis niinku tulossa niinku roppakaupalla niskaa. Okei. Okay. Näyttää tosi hyvältä. Be wary of trap.
Joo. Aa, ammuttiin takaapäin. Joo. Ouch. You died. Oliko se Drake Swordi Dexa vai Strina-pohjainen ase? Equip loadia, muuten mä voisin, mulla olisi varaa pistää enemmänkin romua päälle. Tokle display. Tällä, joo, Drake Swordilla ei ole parametribonuksia. Ihan hyvä muuten. Jos haluaisin olla tyylitietoinen, niin menisin Crimson Ropeilla tai jotain. Mulla on kaikkea kivaa täällä, mitä mä en oo kokeillu. Niitä Knight Armoria. Se voisi olla kaksin käsin ihan jees, mutta siis tossa on vaan toi, siinä on se ongelma, kun se on viiltävä ase, niin sehän vetäsee niinku sillä sitten se tekee niinku sweepejä, mikä tuli niinku vähän ikävästi niinku huomasin sen, että oho. Niin se on viiltävä ase, niin se tekee niinku semmosia massiivisia kaaria, kun tää Baldur Swordi on semmonen, millä voi pistää. Muistuttaa itse asiassa tota 1600-luvun italialaista kahden käden miekkaa, mikä mulla on. Paitsi että on niinku jonkinlainen puolentoista käden niinku aset, niinku saksalaistyylinen. Okei. Selvä. Se on ihan ok, kyllähän sitä kaikki nykyään saa mekkoon pukeutua, jos siltä tuntuu. Nätti mekko joo. Olen skotti, pukeudun kilttiin tai jotain muuta sinne päin. He. Säkki. Tää on itse asiassa ihan hyvä. No joo, on sitä hyötyä tuosta voimakkuudesta, jos kerran niin pystyy vetäsemään, niin nyt ihan kunnolla varusteita päälle. Niin, ehdotit siis, että nyt Drake Swordilla menis. Drake Swordi kahdella kädellä. Se on yllättävän kova toimiku, nimittäin. Kaveria kaulaan tästä noin. Kokeillaas. Ketää tälleen kääntää. Mikä ihmeen lyönti toi on? Nostetaan pään päälle ja lyödään suoraan alaspäin, joo. Ei tää kuulkaas, ei pojat. Se on liian hidas. Se on liian hidas tää hyökkäys.
Okei, no joku, okei, tähän oli joku tämmönen range attack. No okei, jos se stacker olisi noin, niin sitten mä ehkä näkisin jotain hyötyä siinä. Katsotaan. Löytyisikö sille käyttöä? On kyllä todella niinku hidas nimittäin. Okei, okay, ja niinpä tietysti. Näinhän se lähtee yleensä. Joo. Okei, okay, tää on kyllä 10 ja 63. Okei. Okay. Joo, ei. Niin, ja kun toi ei... Toi tuntuis, että toi ei nyt ihan niin kuin näihin tee niin paljon vahinkoa kuin vois kuvitella. Ei. Katsotaan nyt paljon se... Muutaman kerran tuli lyötyä sinne. Durability. On ihan ok vielä. Kyllähän se niin kuin näköjään... kuluu, mutta niin kuin ei liikaa. Tää on yleinen ongelma, että jos sä olet etäisyydellä, niin kaverikin on etäisyydellä, että et niinku... Mä en nyt välttämättä tiedä, onks tää nyt sen parempi. Sen parempi kuin tuo Baldur's Wardikaan. Jää siihen vaan. Kiitos. 10/10.
Paatri olisi hyödyllinen, joo. Niin tämä näin. Mistä tää kaveri tuli? Ei toi Dark Swordit kyllä kauheasti tee damakea. No ei. Se on 200 pistettä. 130 tää Baldur's Swordi. Sitähän mä just sanoin, kun tällä on tuolla Baldur's Swordilla, niin se on hyvin samanlainen kuin toi miekka, mikä mulla itse asiassa on. Tuossa tällä hetkellä se nojaa tuossa seinään, niin tällä voi niinku aika pitkälle tökätä. Tähän on tän takia PvP:ssä tosi jees. Tää on hyvin pitkä miekka. Tai äpärä miekka, miskä nyt tätä haluaakaan kutsua. No pitkä tikku. Tällä pystyy, mutta sitten siinä on tarpeeksi vahva toi terä, että sillä voi niinku myös niinku tehdä näin. Näin jos haluaa. Joo, kelpaa mulle. Ai se kaveri tipahti. Ja kyllä se kuoli. Ja kun just tää näin, että mulla on samalla kilpikäsi tossa noin, millä mä voin niinku tosiaan parryttää ja tehdä kaikkea muuta, paitsi että nyt ei kannata samaan aikaan puhua ja taas nyt. Ouch. Okei, täällä on taas toi kaveri. Mä toi edellisen veli, mikä me tapettiin siellä alakerrassa. Mielenkiintoinen kaveri. Niin mitä? Me katsottiin jo tää. Noniin. Eli parametribonus on Dexa on B. Strenasta tulee tosi vähän. Ilmeisesti. Ja kun tässä on nyt tänä, että tässä ei tule parametribonuksia tässä Drakeswordissa. Että se on niin kuin, sen takia, että tämä on se aloittelija-ase, koska siis aloittelija saa tästä aika hyvän hyödyn silloin alussa. Mut sen jälkeen niin kuin se vähän niin kuin menee turhaksi. Että se on itse asiassa, sen oli vara-aseena tuossa alakerrassa, kun mentiin. Sehän oli mulla käytössä vaan sen takia, että no, kun se on viiltoase, niin se tekee semmosen ison kaaren ja sitten siinä on ehkä tiellä jotain.
kaveri alkaa järsimään. Joo, lisää... Eikö siitä nyt puhuttukin, että lisää teksaa? Aa, tää pitää... Noo, pahdista, että käärmeillä on enemmän slash resistance kuin thrust resistance, minkä takia Balder näyttää tekevän enemmän. Tuo on muuten ihan hyvä pointti. Tää on aika jännä siis. Mä vaan mietin, että mistä ne kaverit on. Juttuja taas, että tää on hirveesti huonoja vaihtoehtoja vaan. Kaveri päätti tipahtaa sinne alas sitten. Tää nyt tosi hännän päälle tipahti. Niin itse tuolta saattaa tipahtaa niinku toi kolmas. Mielenkiintoista. No.
Okei, sekin kuoli sitten. Toi alakerran kaveri, onko se niin kuin tämmönen niin kuin vapaaehtoinen välibossi, mitä ei oikeasti tarvi tappaa tai voi käydä tappamassa, jos huvittaa? Taas varotaan tuota Ansaa. Tälle piti tulla joku toinenkin kimppuun. Vai sitten vahva ehkä. Okei, tänne kun on mennyt toi. Noni. Tulepaa sitten tänne. Tervetuloa. Hän päätti tullakin perään sitten. Kunnon upgrade-materiaalia, niin kannattaa tappaa sen. Ymmärrän. Ymmärrän, mielenkiintoista. Järmeinen pesä. Aika jännästi se tota noinen loitsija tuli sitten kuitenkin perään tosta. Mä en olisi ihan olettanut, että se tulee perään, mutta näköjään se teki. Haluttu mahdollisimman monella eri tavalla pitää pelaaja niinku. Demon titaniitti parantaa boss-aseita. Toi kuulostaisi ihan kivalta kyllä. Tässäkin oikeanlainen ansan käyttö tipauttaa ton kaverin pois tästä. Mikä on ihan hieno juttu. Täällä vaan vähän. Okei, tää tipahtaa ilmankin.
Olisin paikka tässä. Ja sieltähän se tulee. Ja paitsi jos itse menee tähän ansaan, niin sitten se ei ole hyvä idea. Mites tervaateella muuten on? Ai täällä on näitä useampia itse asiassa. Nyt tossa on tuo yksi ja tuolla on tuo. Joo, mielenkiintoista. Yritin olla ovella, mutta en ollutkaan ihan niin ovella. Joo. Tää taas menee tähän, että opitaan kantapään kautta kaikki jutut ja mennään sillä pohjalla eteenpäin. Vähän ehkä asevalinta vaikuttaa, mutta se nyt tullut vaikuttaa sen enempää kuin aikaisemmin. Mä en päässyt vielä pomoon asti, että mikä siinä olisi, mutta useampaan titaniita ja demonia vastaan eikä pysty liikkumaan. Ilmeisesti sitä on vähän kärsittävä, jos haluaa niin kuin saada jotain kunnollisia päivitysmateriaaleja. Niitäkin ihmisiä on, jotka haluaa vaan niin kuin sillai kunnolla haasteita. Nyt ei jotenkin etäisyys mukavasti riittänyt äsken. Joo, ei oikein onnistunut. Mikalla peräkällä Dexacondilla oli suoranaista helvettiä. Voin uskoa ihan hyvin. Joo. Haa. No, mutta tää on mielenkiintoinen paikka. Mä luulisin, että tässä menee niin kuin sillain muutama tunti haltsata noin kaikki kohtaamiset sillain niin, ja vähän ehkä lähtee hakeen tota tuntumaa, että millä aseella kannattaa tämmöstä näin niinku kuhertelua ja tunnustelua ja asioiden niinku löytämistä ja tottumista nää
nää niinku tasojen niinku tutustumiset, koska ne on selkeästi rakennettu niinku yksittäisiksi kokonaisuuksiksi nämä eri paikat, mitä täältä löytyy. Omalla logiikallaan tuolla näköjään on ansoja, se on uusi juttu, jotain muutakin saattaa olla uutta, että niin kuin mielenkiintoista. Mutta hei, pidetään nyt tauko voi mennä hetki niin kuin joka tapauksessa, niin Dark Soulsin missä tahansa tasossa. Joo. Tämä on vähän semmoinen peli, että niin kuin hyvinkin helposti voi mennä pikku hetki asioissa läpi, mutta hei, nyt taas tauko seuraavaksi, ja sen jälkeen mä kokeilen Star Citizenin striimaamista, se on Xenotred-kampanjaa, päättyy tähän viikonloppuun, mulla ei ole vielä täysiä reputationeita siellä, aamulla testasin, toimi yllättävän hyvin, niin mähän vielä vetäsen illan loppuun lähetyksen sieltä ja katsotaan, että saataisiko se toimimaan. Kiitos mielenkiinnosta ja jos katsotte YouTubessa, niin tykätkää, liittykää kanavan seuraajiksi mielellään. Sillainen algoritmit saadaan opetettua näyttämään munkin sisältöä. GG. Jees.